Venäjä jatkoi tänään Ukrainassa rajuja pommituksia. Kohteena olivat muun muassa pääkaupunki Kiovan lähialueet sekä saarrettu Mariupolin kaupunki. Mariupolista oli tarkoitus evakuoida tänään 200 000 ihmistä, mutta Ukrainan mukaan Venäjä rikkoi taas tulitaukoa. Tämä on Venäjän aloittaman sodan 11. päivä. Evakuointibussit jäivät jo toista kertaa tyhjilleen, kun Venäjä ei Ukrainan mukaan noudattanut Mariupoliin sovittua tulitaukoa. Se jatkoi pommituksiaan 400 000 asukkaan kaupunkiin, josta vesi, sähkö ja lämpö ovat poikki. Ukraina uskoo, että toinen rannikkokaupunki Odessa voi olla pommien seuraava kohde. Росіяни завжди приїжджали в Одесу. Завжди відчували в Одесі тільки тепло, тільки щирість. А що тепер? Бомби проти Одеси. Артилерія проти Одеси, ракети проти Одеси. Це буде воєнний злочин. Це буде історичний злочин. Ukrainan mukaan Venäjä tuhosi tänään siviililentokentän maan keskiosassa, jossa taistelun jälkiä ei aiemmin ole juuri näkynyt. Kiovan länsi- ja luoteispuolella pommitus on ollut rajua. Pääkaupunkiin asti Venäjän joukot eivät vieläkään ole päässeet etenemään ja puolustus on saanut lisää valmistautumisaikaa. Облаштовуємо блокпости, відвигаємося на групи швидкого реагування. Все буде добре. YK:n pakolaiskomissaarin mukaan meneillään on nopeimmin kasvanut pakolaiskriisi Euroopassa sitten toisen maailmansodan. Yli 1,5 miljoonaa ihmistä on paennut Ukrainasta. Non si tratta solo di un'operazione militare, ma di guerra che semina morte, distruzione e miseria. Viimeisin taloudellinen takaisku hyökkäyssotaa käyvälle Venäjälle tuli, kun maksukorttiyhtiöt Visa ja Mastercard ilmoittivat sulkevansa toimintonsa maassa. Ukrainan ilmavoimat saattaa sittenkin saada kipeästi kaipaamansa lisähävittäjät Puolasta, kun Yhdysvallat harkitsee korvaavien koneiden antamista Puolalle. Erikoistutkija Pentti Forsström, tervetuloa. Kiitos. Paine täällä Kiovan ympärillä kasvaa koko ajan, niin miten te arvioitte, että pääkaupungin kohtalo ratkeaa? Niin, nyt on 11. päivä taisteluita menossa ja Kiovaa ei edelleenkään ole saarrettu, sitä ei ole piiritetty, eikä kaupunkitaistelua käydä, mutta kyllä voimaa, Venäjä näyttää, että voimaa sinne koko ajan kasvatetaan. Mutta ratkaiseeko Kiova Ukrainan sodan? Se voi hyvinkin olla hyvin tällainen ratkaiseva kulminaatiopiste, jossa se on ensinnäkin, se on tietysti pääkaupunki, se on nyt sodanjohto, hyvä todennäköisesti. Se on symbolinen sekä Kiovalle, siis Ukrainalle, että Venäjälle. Ja varmastikin tällainen nimenomaan, että se Ukrainan kysymys ratkaistaan ehkä Kiovassa. Mutta jos Venäjä saa vallattua Kiovan, niin jatkaako se taisteluja sitten kenties muualla maassa? Mä uskon, että venäläiset eivät lähde kaupunkitaisteluihin Kiovassa. Se on varsin laaja alue, siellä on erittäin paljon väestöä vielä paikalla, vaan näkisin ennemminkin, että se pyritään piirittämään ja saarrostamaan ja sitä kautta pyrkiä tukahduttamaan Ukraina. No tällä hetkellä tuo Mariupolin kohtalo on siis todella hankala ja kahtena päivänä sieltä on yritetty saada ihmisiä evakuoitua, mutta sitten Venäjä on rikkonut tulitaukoa. Miksi näin julmalla tavalla Venäjä kohtelee näitä siviilejä? Tässä näyttää olevan se, että nyt ei sanaan voida enää luottaa ja niihin sopimuspuheisiin, mitä on pidetty. Ja siinä suhteessa näyttää, että tietyt pidäkkeet Venäjän sotilaallisen voiman käytöllä on vähenemässä ja käytetään kaikkia keinoja, jotta pystytään painetta Ukrainan sodanjohtoa kohtaan lisäämään. Nimenomaan siviiliuhrien. Aivan. No otetaan esiin vielä Odessa. Se on Ukrainan kolmanneksi suurin kaupunki ja nyt Ukraina pelkää, että Venäjä aikoo pommittaa sitä seuraavaksi. Mikä on Odessan merkitys tässä sodassa? Se on varmasti se, että se ensinnäkin sen, jos venäläiset sen haltuunsa saavat, niin se tarkoittaa, että Ukraina on mereltä kokonaisuudessaan saarrettu ja siinä suhteessa tulevaisuus Ukrainalle sitä kautta on äärimmäisen hankala. Se merkitsee myöskin sitä, että silloin voi venäläisten joukkojen painopiste muuttua pohjoisen suuntaan. Paljon kiitoksia näistä arvioista ja Jaakko. Kiitos. Läntisen Ukrainan Lvivissä toivotaan tulitaukoa Venäjän kanssa, mutta samaan aikaan paikalliset valmistautuvat suojautumaan pommeilta ja varautuvat kaupunkisotaan.
Toimittajamme Niko Nurmisen raportti paikan päältä. Yleinen suojautumishälytys leikkaa kaupunkilaisten rytmin poikki useita kertoja vuorokaudessa. On tyhjennettävä kadut, kiirehdittävä pommisuojiin ja kellareihin. Venäläisten ohjusten uhka on välitön. Täällä Lvivissä valmistaututaan mahdollisesti tuleviin venäläisten hyökkäyksiin kaikilla mahdollisilla tavoilla. Yksi niistä on tämä vanha tunneliverkosto, joka on vanhan kaupungin alapuolella. Myös viimeksi 100 vuotta sitten aktiivisesti käytetyt tunnelit Lvivin kaupungin alla on reilussa viikossa kaivettu esiin sammaleen alta, puhdistettu maa-aineksesta ja roskasta. Siviilipuolustuspartiot laskevat, että näihin useiden kilometrien tunneleihin mahtuu tuhansia ihmisiä suojaan pommeilta. Tunnelit olisivat myös jonkinlainen bunkkeriketju puolustajille kaupunkisodassa. We were 5 and the next day 10 and the previous day it was 40 people who help us here and in the top. A lot of people help us because every people want to do something to protect our city from Putin's and Russian's military. Miehet, joita vielä ei ole rekrytoitu Ukrainan asevoimiin, valmistautuvat sissitoimintaan venäläisiä vastaan omine keinoineen. Nämäkin miehet ovat jättäneet päivätyönsä ja panostavat kaiken puolustautumiseen. We know about that. We know about that plans and we are preparing for these not kindly visitors. We have some surprises for them, so I think if they will come, they will go only in the ground. Venäjällä yli 50 kaupungissa on järjestetty mielenosoituksia Ukrainan sotaa vastaan. Pelkästään Moskovassa poliisi on pidättänyt ainakin 1700 ihmistä. Suomalaisasiantuntijan mukaan Ukrainan sodalle ei ole laajaa tukea Venäjällä. Presidentti Vladimir Putinilla ei ole ollut halua tai kykyä ratkaista kansalaisten ongelmia ja hänen suosionsa on laskenut. Protesteja sotaa vastaan Vladivostokista Pietariin ehkä kovien rangaistusten uhalla. Tuhansia on pidätetty. On mahdotonta sanoa tarkkaan, kuinka moni Venäjällä tukee tai vastustaa sotaa Ukrainassa. Sotasensuuri on tiukka, nyt mielipidekyselyitä on vaikea tehdä. Presidentti Vladimir Putinia tukevia kulkueita ei ole ollut ruuhkaksi asti. Tutkijan mukaan Putin ei ole vuosiin kyennyt tai halunnut ratkoa kansalaisten arkiongelmia. Tämä hyökkäys tällä hetkellä tässä laajuudessa ei ole millään tavalla teko, jonka taakse venäläiset olisi laajalti asettuneet. Siitä etukäteen pohdittaessa niin tämä ei ollut semmoinen ikään kuin kansansuosion vuoksi tehty siirto, vaan ennemmin näkisin sen, että tässä oli tarkoitus siirtää huomiotakin muualle. Viranomaisluottamus on kroonisen heikko, esimerkkinä vaikea koronatilanne suhteellisen alhaisine rokotustasoineen. Sota yllätti monen arvion mukaan jopa Putinin lähipiirissä. Samoin talouspakotteet, joiden vaikutus voi olla raju. Mielialoja on muokattu jo vuosia. Uhka on länsi, viesti kuuluu. Lännen vastaista retoriikkaa tai ajatusta siitä, että Venäjän täytyy tukeutua omaan erityisyyteensä ja etsiä niitä omia teitä, jotka on hyvin erilaisia kuin mitä lännen kehityksen tiet, niin kyllä tätä on kuultu jo hyvin pitkään ja oikeastaan se oli aika lyhyt se aika, jolloin Putin aidosti puhui esimerkiksi yhteisestä eurooppalaista ja venäläisten yhteisestä arvopohjasta. Tiedon viranomaiskontrolli ei ole vesitiivis. Sosiaalinen media vuotaa ja miljoonilla venäläisillä on yhteyksiä Ukrainaan. Maahanmuuttovirasto Migri arvioi, että Suomeen tulee useita tuhansia pakolaisia Ukrainasta. Sodan alun jälkeen ukrainalaiset ovat jättäneet Suomessa reilut 600 turvapaikkahakemusta, mutta tulleiden ihmisten määrä on todennäköisesti selvästi suurempi. Turvapaikkaa ei ole pakko hakea. Ukrainasta pakenee joka päivä tuhansia ihmisiä. Nämä kuvat ovat Puolan rajalta. Suomesta on tähän mennessä hakenut turvapaikkaa reilut 600 ukrainalaista. Todellinen maahantulijoiden määrä voi kuitenkin olla jo huomattavasti suurempi. Kyllä me voidaan olettaa, että lukumäärä ukrainalaisia, jotka on saapunut maahan nyt tämän sodan alettua, niin voi olla jopa moninkertainen. Kaikki ei ole hakenut turvapaikkaa. Meillä on ollut vaikeuksia vähän tätä tilannekuvaa ylläpitää näistä seikoista juuri, että kaikki ei välttämättä sitten tuolla rajalla näy ja ilmoittaudu.
Tulijoista noin 200 on majoittunut vastaanottokeskuksiin. Loput ovat sukulaisten tai muiden auttajien järjestämässä yksityismajoituksessa. Viranomaiset eivät odota Suomeen vuoden 2015 kaltaisia pakolaismääriä, mutta tulijoita odotetaan lisää. Kyllä varmasti useisiin tuhansiin tulijoihin täälläkin on syytä varautua. Suomessa on 20 vastaanottokeskusta ja 7 alaikäisten yksikköä. Niiden paikkamäärää on jo kasvatettu 3400 5400. Sitä kasvatetaan sen verran, kun on tarvis kasvattaa, että kaikki hoidetaan, että sen mukaan eletään, miten tilanne kehittyy. EU on päättänyt tarjota Ukrainan pakolaisille tilapäistä suojelua. Heidän ei tarvitse erikseen hakea turvapaikkaa, vaan he saavat heti oleskeluluvan sekä pääsyn koulutukseen ja työmarkkinoille. Eduskuntapuolueet odottavat nyt maan ulkopoliittiselta johdolta lisätietoja siitä, miten Suomi tiivistää yhteistyötään Yhdysvaltojen kanssa. Puolueessa valmistaudutaan myös mahdollisen NATO-jäsenyyden arviointiin. Presidentti Niinistön nopealla aikataululla järjestynyttä vierailua Yhdysvaltain presidentin luona pidetään puolueessa hyvänä merkkinä. Suomi aloittaa prosessin, jossa puolustus- ja turvallisuusyhteistyötä Yhdysvaltojen kanssa tiivistetään. Eduskuntapuolueessa odotetaan nyt ulkopoliittiselta johdolta lisätietoja tästä ja mahdollisen NATO-jäsenyyden arvioinnista muuttuneessa tilanteessa. Se edellyttää tietenkin myös puolueelta tarkkaa pohdintaa siitä, mitä tulee tehdä. Se, että vanhaan voisi jäädä, niin sekin on tietenkin eräänlainen valinta. Se ei ole vaihtoehto sinällään, ettei tekisi päätöstä, vaan päätös on myös se, että mitään ei tehdä. Nämä prosessit pitää pystyä meidän nopeasti hoitamaan, ja kun tahto on, niin varmasti löytyy myöskin silloin tie. No minun mielestä tästä on hyvin todettu, että ei ole syytä tehdä hätäille mitään. Kriisi on koko poliittisella kentällä maailmanlaajuisesti tällä hetkellä päällä. Pää kylmänä, reippaasti voidaan puhua aina siellä, missä se keskustelu täytyy käydä, mutta hätäilyä ei tässä kohtaa ole kyllä varaa eikä hutilointia. Puolustusministeri Antti Kaikkonen on alkuviikosta Yhdysvalloissa työvierailulla, jolta odotetaan lisää konkretiaa yhteistyön tiivistämisestä. Nyt uutisista näkemiin. Näkemiin.